Näin. Käypä tuli tilaa. No niin. Mä ajattelin, että vois välillä kuvata tätäkin, kun tää nyt on johonkin edennyt. Ja mä oon jaksanut joka vaiheessa kuvata, kun mä tuon moottorin teen ja noin. Ne nyt ei varmaan oo pakollista, jos ajattelee joskus tämmöstä turvattaa, mutta mä nyt ajattelin näyttää vähän mitä mä oon tehnyt ja mitä meinaan tehdä, jotta jos joskus haluat itsellesi tehdä tällaista laiskasta paskasta turpoauton tai jonkun tällaisen niinku mulla tämmönen leikkikalu tästä nyt vaan tulee, niin vähän näyttää mitä täällä on tehty, niin saatte tehdä itse sitten. Pilata oman auton samalla lailla. Elikkä siis tänne hyvin saatana minkä näköistä. No. Niin, pakosarja. Jan LV-liikkeestä hommattu mutkia ja suoraa pätkää ja teetätin pakosarjan tiivisteestä ton laipa. Kaveri teki se sopivaa hintaa ja teki myös mulle turpolaipa. Mä tilasin kyllä Kiinasta yhden, mutta Kiina laatu. Se oli sen verran ohut ja jotenkin, en mä tiedä, se oli jotenkin paska, niin toi oli parempi toi. Maksoi vielä vähemmän. Turpo piti laittaa vähän vinoa, että saa konepellin kiinni ja tästä lähtee sitten vaan downpipe. Mä voisin näyttääkin, mulla on tuossa tuo V-panta, mikä tuli tän mukana, tän turpon mukana. Niin. Sen saa olla 90 mutkalla niin suoraan tonne väliin ja saa tehdä siitä pakoputki. Ehkä kylkiputki tai joku. Se nyt ei näis peltoa tuossa on niin väliä. Sitten piiltemasta hain tämmösen tulpalla varustettu hitsattava mutteri. 18 millinen ja 1,5 nousulla. Saan tosta tuon holki hitsata tuohon. Niin saa lambda-anturin. Lambda on vielä täällä vanhassa pakosarjassa kiinni. Ja venttiilikoppahan on itse sen kiillotin tuolla kämpällä. Ehkä mun pitää vielä joku vaha siihen laittaa, että siitä tulisi ihan peili. Tähän mä kokeilin hydrodippausta. Eli hioon, vedin mustaksi, dippasin lakka päälle. Ja hän tulee siihen. Ihan siistin näköinen. Tän mä vaan hinkkasin, pesin ja hinkkasin karhuun tassulla puhtaaksi, että se nyt saa olla tommonen. Tästä nyt mitään näyttelypeliä tehdä, mutta kiva, että kaikki on puhdasta. Mukavempi ruuvata sitten. Kuitenkin se leveää koko paska myöhemmin, niin ei oo aina kädet niin pies. Tässä on vielä vakiosuuttimet ainakin tällä hetkellä. Mä varmaan ehkä 400. Tässä on niin kuin 197 cc suuttimet vakiona, samat mikä on 230 kompressorissa. Näissä on kaikissa näissä M11 tai 111 sama, että niillä nyt mennään tähän asti, mutta mä laitan tänne bensanpaineen säätimen, eli tuossa on paluulinja. Lähtee tuosta, se meni ennen tähän näin tuossa oli semmoinen putki. Ruuvasin tämän auki ja käänsin sen putken tuosta tänne. Elikkä tämä on paluulinja. Mutta tää tulee polttoaine mikä tämä nyt on? Polttoaineen paluulinja kuitenkin, niin tulee sieltä tänne paineensäätimen kylkeen. Ja se rajoittaa paluulinjaa niin, että paine nousee täällä. Kyllä rajoittaa vaan paluuta. Ja sitten tuossa on alipaineletku. Elikkä se ahtopaineen mukaan nousee. Elikkä se rajoittaa enemmän, mitä enemmän painetta tänne tulee. Toi on vaan vedetty toi letku tähän näin. Elikkä kaasuläppä koteloon. Pitäis laittaa tää takaisin tonne paikalleen. Näin, ja mulle tuli vähän blondi fiilis tämän kanssa, koska mä mietin tätä, että kun on jarrutehosta, että sinne pitää olla alipaine. Ja sitten mä kaverille siitä sanoin, että mä en tiedä pitääkö se vaan laittaa tonne
turbon ilmanottoa. Että saakoon se tarpeeksi alipainetta, kun tänne tulee paine tänne kaasuläppäkoteloon, niin se vaan, että ei muuta kuin takaiskuventtiili. No siellähän on takaiskuventtiili. Ei muuta kuin sinne vaan. Sitten mä ajattelin, no niin, mutta kun siellä on paine, mä mietin, mutta ei saateri. Silloinhan kun mä jarrutan, niin yleensä mä nostan kaasun ylös, eli läppä on kiinni, moottori pyörii, niin silloinhan se tekee alipainetta tänne, eli kaasu ylös, niin silloin se jarruttaa. No, joskus sitä ei ajattele kaikkea loppuun asti. Mutta joo, nyt pitäisi öljylinja teetättää. Jos meinaatte tämmöiseen teetättää, niin tuolla kannen päässä. Siellä on 10 millin pultti 1 millin nousulla. On täällä peräkonti, sitten se toinen moottori. Jos siitä näkis. Tuossa. Noin, nyt on valo. Eli tuossa on imusarja. Tuolla on moottori, niin tuossa on termostaatti näin. Niin. Tuo. 5 millin kuusiokolla laukee. Tuolla on toinen. Tuossa. Toihan on vanha SLK-kone mulla. Lähti kampiakselan päästä se remmipyörä irti, niin meni kampiakseli vähän kieroon siitä, niin vaihdoin uuden koneen, koska halvemmaksi tuli vaihtaa uusi moottori kuin kampiakseli. Mutta joo, siellä on jo holkki tuolla. Tai nippa, mikä nää nyt on. En mä oo mikään hydrauliikkaa sen tai nippa siellä. Sen takia mä otin ton pellin pois, että mä saan lisää tilaa tänne, niin saatan öljylinjaa. Ei se nyt mene saatana vieläkään. No, anyways, niin sieltä lähtee moottorin takaa öljylähtö. Tulee tuohon. Ja täällä on AN10. Menee todennäköisesti öljypohjaa, jos mä teen laippaa jonnekin. Tuo öljypohja oli niin ohkainen, että siihen ei oikein saanut tehtyä sillä hyvää jenkaa. Miksei se nyt onnistuisikin, mutta helpommalla pääsee, kun mä tilaan AN10 M14 semmosen nipan, jotta saa öljypropun tilalle tuon paluulinjan. Tää on muuten 70 millinen. 2,5 tuumaisesta 70 milliseksi tämmönen silikoonimutka piti hommata siihen. Sitten tuossa on tää malli ja Kiina. Ilmanotto. Hyvä säkähän tässä oli se, että mun pitää ilmamäärämittari laittaa. Ennen on mennyt putki tästä suoraan yli. Ilmaputsarikotelo on ollut tossa. Niin nyt ilmamäärämittari on täällä. Ja mä jatkan tätä johtoa sitten pidemmäksi. Niin mä saan sen tuohon. Taisinko mä tän niinku. Sillä se menee tuohon justi. Noin. Katsotaan kuinka se toimii. Luulisin, että se nyt jotain mittaa. Sitten se näkee, kun saa laajakaista lambda. Niin, aivan. Tähän tulee paine. Niin kuin imusarjan paine. Näin. Tästä. Jostakin. Tästä. Näistä. Täällä on vaihtoehtoja, mistä ottaa. Niin. Kun tähän tulee paine, niin tässä on nämä 2 napaa. Niin näistä katkee virta. Tää on joku NOS-kytkin. Mä löysin tän YouTubesta sellainen kuin Joni K, joka on tehnyt semmosen remmiahdetun Fiat Punton. Siltä löysin. Se oli erilainen kyllä se, mikä oli sillä, mutta niitä ei nyt ollut samanlaisia. Ja tää on siis säädettävä. Siinä on ruuvi tossa, että sen saa säätää herkkyyttä. Eli kun vahtopaineet nousee, mä laitan tän lambdan tonne johdon väliin. Niin se katkaisee lambdalta virran. Ja silloin se menee closed loopiin. Eli mittaa vaan. Tai no korjatkaa, se on väärässä, oliko se open vai closed loop. Mutta mä muistan, että se olisi closed loop. Eli se mittaa vaan ilmamäärämittarin mukaan. Ja säätää seokset sen mukaan. Eli mitä enemmän ilmaa, niin sitä enemmän bensaa. Ja tällä mä saan sen, jotta se ei yritä säätää sitä sinne 14 sitä seosta.
ettei mene laihalle, ettei sula kone, koska tää oli ihan hyvä moottori, että jos se tän turbolla pelaa, niin tällä ajaa kyllä maailman tappiin, koska mä vaihdoin kaikki tiivisteet sun muut. Ja se oli ihan hyvän näköinen sisältö. Tässä on kaikkia tämmöistä pientä näppäräämistä, lähinnä niinku kaikkia muovien ottamista, koska tila on... No siis onneksi tää ei ole 6-sylinterinen, koska mä kiitin sitä, että onneksi tää on 4-pyttyinen, koska tää on enemmän tilaa. Ja muutenkin, en mä tiedä, mä tykkään näistä M1-ykkösistä, mulla on ollut näitä ja nytkin on kaksi, toinen on se 230 kompressori ja toinen on tämä. Ei kun niin, on mulla kolmas, mulla on kaksi näitä 1.8 C-mersuja. Mut siis, en mä tiedä, että on helppo korjata ja silleen. Mut joo, ei mitään, mä jatkan kasailua, saa tuon öljylinjan ja sitten vähän ahtoputkia ruveta laittamaan ja sellaista. Näkee vähän mihinkä tää etenee. Ties. Näin. Jotain saanut tällekin päivän aikaiseksi. Eli siis siinä on nyt dumppi laitettu ja ahtoputkia sain tehtyä sen verran, että menee tonne alle ja tekee mutkan tuonne ja kuuleri tulee tohon. Tässä autossahan on muuten kakkoskoppasen Golfin takakaaret. Rupesin sitä tekemään, mutta se jäi kesken. Nää on 2,5 tuuman valmis IP-sarja. Kuulerin mä laitoin vaan tänne, kiinnittein tämmöset kulmat tähän molemmille puolille ja alapuolelle tein tommoset kulmaraudat. Se on niin kuin siinä. Sain mä ainakin S-mersun pestyä tälle päivään, jos ei muuta. Ja isäntä kans puunas oma. No niin. Saakeli, että tää näyttää kyllä julmalta. Ahtoputket olisi melkein paikallansa. Toi yksi silikooniklemmari pitää hommata Jahka Motonetista vasta taas puhelimeen. Sais tilattua se downpipe, pitää hitsata ja tehdä lampeille paikkaa hakea pieni pätkä putki, että saa sen tonne ja se öljyn paluulinja. Se nyt tulee turbolta tuolta menee letkua pitkin lauhduttimelle, mutta lauhduttimelta ei mene vielä paluulinjaa koneeseen, koska mulla puuttuu se nippa sieltä välistä. Sen kun saa, niin saa paluulinjaa ja nyt mä sain tähän 90 kulman tähän öljyletkuun, mitä tehdä tuohon sinne nätti läpivienti, niin saa sen tuolta takaa vedettyä. Ja näin. Kyllä se alkaa pikkuhiljaa näyttää hyvältä, että toivotaan, että se nyt edes käy jotenkin. Sitten, niin.